Eli moikka vaan kaikille, meitsi on Robbe ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me tehdään jotain sairaan siistiä ja arvatkaa kuka meillä on täällä tänään. Meillä on täällä tänään Kassu ja mitä me Kassunkaa tehdään, niin me ajetaan karttingia. Jännittääkö vähän? Aika kova ääni siellä. Ai siellä on kova ääni siellä karttingautoja luona? Joo. No niinhän siellä vähän on, mutta tänään sä oot nyt semmosen kyydissä. Ootsä ikinä ollut ennen karttingauto kyydissä? En. Niin, tulee varmaan ihan super siistiä. Kassu on siis mun 5-vuotias siskon poika. Me ollaan tehty sen kanssa kaikkia siistejä videoita ja joo. Mähän on siis täältä karttingklubilta tehnyt aikaisemminkin videon, kun mä olin täällä Tetissä, että tää on mulle tuttu paikka. Mut nyt me ollaan tosiaan täällä Kassun kanssa ja kuvataan tämmöstä videoa, kun me sitten ajetaan täällä semmosella tandemiautolla. Kasper, onks noin kova ääni? Kato, tässä on kypäriä. Kasper, siinä on meidän ajohaalarit. Meidän pitää valita siitä meille haalari. Joo, siinäkin on ajohaalareita. Onko se vähän liian isoin sulle siinä? Eikö se on magee? Ajetaan tommoset päällä. Ui vitsi, nää pukkarit on mageet. Katokaa sun noita pukkaria ovia. Onko siinä formula? Yeah. Tiedätkö mikä susta tulee tänään? Susta tulee vähän niinku tuolta seinällä oleva formulakuski. Muistakaa myös käydä tsekkaa mun vaatemallisto. Nopeasti vaan tähän väliin, mulla on taas giveaway pystyssä. Nimittäin mä arvon mun vaatemallistosta tän valkoisen Robbe-hupparin, jolla on arvoa 30 euroa. Osallistuminen on oikeesti tosi helppoa. Ainoa mitä sun pitää tehdä, niin on vaan tilata mun kanava, seurata mua Instagramissa, joka löytyy nimellä Robbe-YT, ja jättää joku kiva kommentti tähän videoon, jolla mä sitten löydän voittajan. Voittaja julistetaan mun Instagram-storyssä 5. huhtikuuta, ja mä tarkastan sitten, että onks voittaja tehnyt nää kaikki 3 vaihetta. Mut joo, onnea kaikille! Se löytyy Print Motorsista nimellä Robbe Styles ja mä pistän kommenttikenttään ja descriptioniin linkin. Ui vitsi, sä oot komea toi haalari päällä. Okei. Me ollaan formulajengi, eikö ollut? Osaat sä Kassu ajaa formulaa? En. No niin Kassu, nyt me valitaan sulle kypärä. Älä hirvistä. Mikä kypärä ois magee? Oisko tää hyvä? Kato, se on hyvä sulle. Puetaan se sun päälle. Tässä on tän radan ratakartta, eli tästä näkee minkälaisia kurveja täällä on. No niin, let's go, nyt mennään. Oot sä Kassu valmis?
niin Kassu, miltä tuntuu? Oliks kiva? Joo. Mentiks me tosi kovaa? Joo. Uhuh. Hirveenmoiset ajat oli. Tää paikka, missä mä ajetaan karttingia, on siis nimeltään Karting Club. Mikä oli parasta? Oliko se parasta, että me mentiin tosi kovaa? Joo. No se oli kyllä ihan sikakiva. Anna vitonen. No, ei kun se oli kyllä klikki, joo. Tosiaan, kiitos Karting Club Helsingille ihan sika paljon, kun me päästiin Kassunkaan tulemaan tänne ajaa. Mä lämpimästi suosittelen, että tuutte tsekkaa tän. Tää sijaitsee Käpylässä. Tänne on tosi nopea ja kätsy tulla, jos asut Helsingissä. Oulusta kans löytyy Karting Clubin toimipiste. Ja olikohan se Tampereella? Tosiaan, jos te haluatte, että me tehdään lisää videoita Kassun kanssa, niin muista, mitä sä Kassu teet. Niin muista tilaa kanava, nimittäin sit niitä tulee lisää. Mä oon ihan hiessä ton ajamisen jälkeen. Vähäks hassu. Vaikka ei se oo kuminkaan silleen niin fyysistä, mut silti siinä tulee hiki. Oot sä Kassu hiessä siitä ajamisesta? Joo. Ai säkin oot hiessä. Me ollaan kummatkin ihan hiessä. Kiitti ihan sikana, kun te katsoitte tätä videon. Muistakaa, että tykkäys jos piditte. Ja etenkin tilata kanava, niin tulee lisää videoita sitten taas 5-vuotiaan Kassun kanssa. Ei sitä se enempää. Me nähdään seuraavan videon parissa. Moikka! Moi.